Elikkä hyvää päivää sinä, kuka eksyt kokki emen kanavalle. Tänään tehdään tämmösiä tortilleja. Elikkä aineksena toimii jääsalaatti, takoomauste, kurkku, cheddarjuusto, tomaatti, jauhelihaa raakana. Sitten pari bitter kalaamon olives, salsadippiä, juustodippiä, fetajuustoa, sanoo sipulia, tortilan räppejä ja sen jälkeen vähän kreatiini monohydraattia sinne sekaan, niin saa se lihaskin kasvamaan. Mutta ihan aluksi pilkotaan sipuli, niin kuin viime videolla nähtiin. Just tälle ammattilastyyliin. Ei mä nyt kyllä ammattilastyyliin yhtään. Ei sillä ole mikään. Näin ikäisesti. Oikea tyyli tossa on se, että muistakaa hakata sitä sipuli. Yeah. Se ei oo silleen slicea, vaan niin kuin näin se oikeesti kuuluu tehdä. Ja nämä sitten, nää kuuluu ihan vetävän raakana. Ja sitten vielä slicetaan enemmän ja lopuksi tehdään tämä kuoret roski. Nää voi syödä, niin kuin äsken näytin, mutta jos joku tykkää raasta sipulista ilman, että on korona, niin se voi olla ihan hyvä ratkaisu. Heti nenä alkaa itse asiassa vuota, kun vetetään sipulle. Oliko sitä häviöosastolta nää sipulit oli? Voi hemmet. No, ei se mitään. Tämän jälkeen, kun meillä on sipulit slaisettuna ja pannu porisemassa keittiöpannu, niin tää on semmonen juttu, että lihat pistetään tiskiin, niin sanotu sikanauta jauhelihaa. Koko paketti menee kahteen mieheen, joten pannu tulille ja sitten vaan varataanko öljyä, pistetään kyllä. Tottakai. Pitää vaikka tää sikanauta, se on 23% jauhelihaa, mutta rasva ei voi ikinä olla liikaa. Elikkä tämmönen pieni nokari, kunhan se on. Ei välttämättä tuo enempää. Ei tarvi. Elikkä sit odotetaan ja katellaan. Kunhan meillä alkaa valmistua pannu, niin tästä ei tee jauhe lihaa. Ja muistakaa lapset, aina salaatti kuluu pestä. Halutessa voi laittaa Fairy Ultra, mutta älä nyt oikeesti, jos te menette syö sen lihaan, niin juuri näin. Oikein puristatte sitä ja juuri näin. Salaatit kuppiin. Kuka käyttää veistä salaatissa? Ei mitään semmosia. Kaikki käsillä revitään. Seuraavana vuorossa tomsku. Elikkä tomaatti suomalaisittain. Eka puoliksi sitten pari slicea toiseen viipaleeseen. Vedetään tälleen. Se mii hienosti. Kyllä tämä on vähän huono kuvaa, kun ei näy mitään, mutta kas niin. Just tämmöisiä slaisseja. Jokaiselle tehdään erilainen kuppi. Että saattaa sen verran täyttää kuin haluaa. Mutta kaikki voi itse tunkea heti tortilla sitä tuntuu, mutta tälle ainakin suositeltava. Kaikki laitetaan eri kuppiin, niin se maistuu muuten hyvältä. Ja seuraavaksi kurkku. Muistakaa aina, että valitkaa kaupasta mahdollisimman vinokurkku, niin kuin ensimmäisestä videosta lähtien sanonut, että tää nyt on aika tämmönen käyrä kurkku. Aika legit. Joo. Ekana mitä te teette kurkulle on pää pois. Noin. Ja toinen pää. Jonka jälkeen slaissataan keskeltä poikki. Vedetään suolikuori pois. Vaikka ei nyt kurkussa mitään suolia ole. Mutta no ei sitä suolakurkku, niin sinne on suolia seassa. Valitettavasti kurkku pestään, niin kuin puhuisitte se omaa molovanne, jonka jälkeen pitkittäis vetoa keskeltä. Näyttää kesäkurpitsalta, mutta noin. Nää niinku vedetään tänne pitkittäislaisena kaikki, ei mitään turhuuksia, että laitetaan sivuutta leikkaa, vaan kaikki pystyssä.
Näin. Onko jälkeen sit vasta? No. Näin se kuuluu tehdä. Ammattikokki. Elikkä nyt kun öljyä on lisääntynyt itsestään näin paljon, niin kokeillaan onko pannu kuuma. Aipa. Ho! Kyllä muuten polttaa, elikkä on hyvä. Lihat sisään. Muistakaa ottaa paperit ekana pois siitä, koska muuten se ei toimi. Jos te paperitin kanssa alatte syömään, jauhelihan voi sitäkin olla hyvää jotakin mielessä, mutta jos tykkää paperin mausta. En ole kyllä paperia ikinä syönyt, enkä tehnyt paperista mitään, mutta se ei haittaa. Ehkä ekana vaan pilkutta jauhelihaan. Toki tää on otettu pakastimesta, niin tää on vielä vähän tämmöstä jäykempää, niin varmasti pilkkokaa kaikki pieneksi palaset ja sen jälkeen ruskistetaan se ja katsotaan sitten maustepuoli. Mutta ootiko koskaan miettinyt sitä, että silloin kauan sitten, joskus kasariluvulla, se oli ihan laillista mennä töihin humalassa ja autokouluun humalassa. Ja autokouluun saat mennä humalassa. Tiedänkin yksi sellainen tuttu, joka on sellainen 40 työkaveri, niin silleen oli sille, että äijä sanoi, että se ajoi humalassa insin. 2,2 puhalta just poliisilaatiksi, mutta äijä pääsi sen läpi. Ja se on niinku, se ajaa paremmin humalassa kuin selvinpäin, niin yksi periaatteessa sama asia kuin ennen vuonna. Sanoi ihan sama, tulkaa humalassa töihin. Elikkä heti kun työt alkaa 7, niin vedetään päätä täyteen kaljoa ja lähdetään sitten tekemään päivän töitä. Et se oli niinku, se oli laillista olla töissä humalassa. Normaalisti ei nykyajalla saisi potkut ihan sitten tämän maisterit alkoi tai tuoksut oluelta, niin menet pihalle töistä. Se on mukavaa. Mutta nyt siirrytään maustamisosuuteen ja vähän lifehackiin. Ja seuraavaksi tulee maustamisvuoro, eli ihan perustakoomausta, mitä löytyy kaupasta. Jonka jälkeen tähän tulee pieni lifehacki. Laittakaa sinne hieman vettä, jotta se saa lisää potkua ja makua. Vaikka vesi onkin laimenta, mutta tässä tilanteessa vaan korosta, niin noita keitetään se siihen kiinni silleen, että se imeytyy paremmin tuohon lihaan. Kyllä. Just tätä konti selittää, vaikka en oikeesti koettelukkaan, mutta tämmöstä settiä. Ja sitten niin pitkiä sekoitellaan ja pyöritellään, että siitä tulee helvetin hyvää ja se on lihassa varmasti kiinni se maustepussi. Katsotaan mitä tapahtuu seuraavaksi. Elikkä tässä projektissa levy on koko ajan kutosella. Ja sit kun laitetaan tuon mausta sekoitella, niin 5 minuuttia vähintään annetaan olla. Katsotaan sit se enemmän jos tarvii. Se riippuu minkästä mausta tykkää jauhe lihassa. Ja lisää kokkiepisodeja on tulossa todella paljon, koska meillä on nimittäin niin paljon ruokaa, että pysykää ihme nyt, laittakaa kanavan tilauksia ja tykätkää videosta. Että missä näitä hetkiä, mutta täällä on erikos. Jos saa 100 tilaajaa täyteen, niin me tehdään safkaa tämmöisistä smoky barbecue pork rib rack. Nää on tämmösiä niin erikoista ruokaa, ettei oo ikinä nähnyt missä. Elikkä äkkiä se tilausnappi pystyy. Tai jos ei saa 100 tilaajaa, niin me syön pinaattikeittoa kylmänä. Tai possun kasslerpihvejä. Ne on liian eksotista, mutta pinaattikeitto tai pork ribsit, päättäkää itse. Äkkiä kanava tilaukset. Jauhelihaa on tällä hetkellä valmista. Katsotaan mitä se näyttää, kun se laitetaan tuohon kulhoon. Oho, hupsista. Kyllä se menee sinne. Siitä tietää, että on oikein verran kypsistetty, kun tähän pannuun ei jää melkein mitään jäljelle. Heitätte tuonne kulhoon. Sinne jää pelkästään niitä nesteitä. Silloin tää on helvetin hyvä. Ja sitten täällä on pöytä katettu, lajiteltu kaikki, mutta meidän probleema on se, että meillä ei mahu jauhelihat melkein minnekään. Ei mahu. Ei mahu. No niin. Näin. Se on. Tässä on
oikein lajiteltu. Kuitenkin kun te ravintolassa ja tuutte istumaan tähän perspektiiviin. Ravintola, missä saat itse tehdä ruoan, niin se olisi kyllä aika... Pitäisikö perustaa semmoinen ravintola? Saat itse tuut ravintolaan ja saat itse tehdä ruoan. Mutta ruokajuomata appelsiinimehua. Tai haluu tässä, niin jos osaa keittää ja haluaa, niin kiljua tehdä, mutta appelsiinimehua on perussetti. Kiitos todella paljon. Ja seuraavaksi otetaan makuutesti. On sille salama jo välkky. Ja tuommosia ei, älkää nuoriso, tuommosia älkää. Älkää juoko. Ottakaa minulle appelsinin mehua, se on 5 kertaa terveellisempää. Ja saatte paljon paremman olon. Joten sitä mukiin. Kyllä. Mutta tosiaan kasataan tortillat ja räpistää niistä hienot kuvat. Ja otetaan makuutesti. Viimeksi mun otti se makuutesti vähän jää, kun oli niin helvetin hyvää ruokaa, että ei sitä voinut voittaa mikään sitä bulkkikanapasta, mutta nyt safkat valmiiksi maistella. Ja oikeanlainen tyyli tortillan kasaaminen, eli vasemmalla peukalla otatte tuon yli, sitten etu, keskari ja nimetön, ottaa tämän toisen tuon päälle, jonkin jälkeen, tai kyllä tarvitsisi 2 kättä, mutta onnistuu se näin, peukalolla vedät tuosta tuohon päälle peukalon, nämä 3 sormea pysyy tässä tortillan päältä, se ei karkaa, näin, jonkin jälkeen tehdään toinen pyöräytys, noin, nyt meillä on tämmönen tortillan näköinen tortilla tässä. Katsotaan, miten meikä tekee. No niin, sitten ammattilaisen vuoro. Joo, vähän tuolle burrito-tyyliin näyttäis menevän. That's it. Ja siitä tuli helvetin hyvää. Elikkä makuutesti viimeisenä. Ei siitä vaan. No niin, testis tänään. Mhm. Kuinka se tortillalle maistunut? Joo. Ne on kyllä hyvää yhdistelmää. Suosittelen kokeilemaan ja pistä peukku videolle, jos haluat nähdä samanlaista persäilyä jatkossa. Tää on vaikka alapeukku, jos siltä tuntuu, mutta yläpeukkua suosittelen mieluummin. Ja kattokaa, miten tää tortilla nyt feilas. Mutta alkaa luottako meikäläisen ohjeisiin. Luottakaa tänään ja ohjeisiin paljon paremmin menee. Ei muuta kuin kattokaa sitä tortillaa ja ihailkaa elämänne. Nähdään joskus ensi videon parissa.